Siinä on meidän tarvikkeet matkalle. Voi siinä ja... Täällä sitä ollaan. Täällä sitä ollaan Hämeenlinnassa. Hyvältä näyttää. Joo. Siellä se meidän levy valmistuu. Kyllä. Jossain tuolla. Hit Records while you wait. Hit Records. Sanoisit. En tiedä. Oltiin Saimaan viime viikolla. Joo. Tuo hyvä film. Ah, joo. Niinku tällaista. Tuolta oli selkeä veneitä ja kaikki. Joo. Veneet on tosi kivoja. Niin on. Oltis se samaa mieltä? Juolla. Jos ei oo, niin on vähän huono tyyppi. Tuo hei. Hämeenlinna. Niin. Nyt näette takanamme Hämeenlinnan. Kaikessa kauneudessaan. Vai vittu, mikä onkaan? Gandalfi. Gandalf. Tyylinen hemppo. Joo. Sen nimi oliko on Jorma. Se? Jorma? Joo. Et se ollut se kertoo siitä. Kari? Joo. Kari ja Jorma. Niin, me levy siis kertoo sen seikkailusta. Tästäkin saattaa nähdä vielä, kun se vilahtelee tuolla torneessa. Niin. Levyteemahan on niinku, mikä tää on tämmönen Hämeenlinnan saagat. Niin. Hämeenlinnan topografia. Hämeen Castle topografi. Joo. Meillä on hyvin paljon kaikkea hyvää matkun alla sille levylle. Niin. Semmosta täällä. Tässä. Syvä haastattelu. Tää on taikalaituri. Kyllä. Ja tää on meijä. Vieläkö sä etkö omistaa ton linnan? Vai eikö sä myyt sen? Myin. Joo. Vitosen. Tää on Helsingissä. Joo. Koska tuo maksaa lämmitys niin vitusti. Niin. Rantasauna tommonen iso torni tossa. No. Kiossa on. Sää siinä oli. Ja se ei oo mikään pien. Vittu, nyt ei. Hyvä näkö. Ei se taas kovin hyvin menny. Lassi ei auta mulle kävellä portaat alas sitten. Kyllä. Pitäisikö vaan hukuttaa? Tästä mennään vittu, tässä muin. Kaikki on mennyt. Hyvästi.